Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret, veljet, jotka kuuntelette sieltä. Ja mulla on tämmöinen aihe kuin ylikiehumisesta alijäähtymiseen, joka antaa sen ajatuksen, että voidaan mennä ylite johonkin. Ja sitten mennään ihan toiseen ääripäähän, niin kuin karkastuminen, että ensin ollaan punahehkusia ja sitten niin moottori leikkaa kiinni ja sitten ollaan ihan jäässä. Ja lähdetäänpä tämmöistä liikkeestä, että kun näitä harhoja, niin monesti ajatellaan, että tämä on niin yksi semmoinen harha, että mä sen taklaan. Monet on taitavia, ne onnistuu jollakin jonkun elämän näkökulma, että ne näkee Jehovan toistajat ja ne rupeaa niitä vastaan, niin näkee sen harhat ja tutkia sillä ja se on hienoa, se on hyvä. Mutta he voi siinä matkalla langeta sitä johonkin toiseen, vaikka he niin mielestään näkevät, että se on juuri tätä. Ja lohikäärmeellä on monta päätä, kun me ilmestyskirjasta luetaan, 7 päätä. Ja niitä on tuhansien juonien mestari, niin kuin sanotaan. Niin yksi semmoinen liikehinta mä otan täältä, minkä mä sanoisin, että on nyt tulossa, koska se viimeinen liikehinta oli semmoista ylihengellisyyttä, äärikarismaattisuutta ja pyhähengen korostusta, niin nyt on niin kuin heiluri heilahtanut aivan toiseen ääripäähän. Ja nyt sen sijaan on semmoista alihengellistä antikarismaattisuutta ja pyhän hengen laiminlyöntiä, jopa hengen sammuttamista, josta Raamattu varoittaa. Ja jollakin tavalla tämä liikehinta tähän suuntaan, niin koronakriisi on kiihyttänyt tätä. Niin kuin veljet huokkaili tässä, ettei hirveän montaa ole tässäkään paikan päälle nyt tullut tässä. Kiitos Jumalalle, on nyt tämä veljet tällä kertaa ollaan tässä, mitä on koolla. Mutta koronakriisi aikana huomannut, että monien lamput alkaa hiipua ja sammua. Maailma tarjoaa parasta herkkuja. Me tullaankin siihen, miten maailma on erityisesti virittäytynyt tarjoaa herkkuja. Mutta mennään tämmöiseen liikehinta täällä, missä Jeesus avaa. Matteuksen evankeliumin 16. luku ja sieltä jae 6. Tai otetaan jakeesta 5. Kun opetuslapset saapuivat toiselle rannalle, olivat he unhottaneet ottaa leipää mukaansa. Ja Jeesus sanoi heille, varokaa ja kavahtakaa fariseusten ja saddukeuksien hapatusta. Niin he puhuivat keskenään sanoen, emme ottaneet leipää mukaan. On jännä, että tämä on tähän leivän väliin sidottu tämä fariseukset ja saddukeukset liittyen tähän ruokaan. Minkälaista hengellistä ruokaa me syömme, mitä me vaikuttaa. Ja huomaa, siinä on nämä niin kuin kaksi kertaa tämä leipäjuttu, näitä on kaksi liikettä. Meidän monesti kuulee semmoinen sanoa, että sä oot ihan fariseus. Kuinka monesti oot kuullut, että sinä saddukeus? Miksei kukaan sano, että saddukeus? Että sä et halua olla semmoinen äärikarismaattinen tekopyhä fariseus, joka oma vanhurskautta hioo. Hienoa. Kelepaisiko olla saddukeus? Heitetään pois kaikki hengellinen yliluonnollisuus. Ruvetaan kulttuurikristityiksi. Kelepaisiko semmoinen sitten? Piru tarjoaa kyllä näitä vaihtoehtoja. Saddukealaisuus oli tämmöistä, jossa Jeesus sanoo heille, että ei Jumala ole kuolleiden Jumala, vaan elävien Jumala. Koska heille kaikki on kuollutta ja on kuollut teologia ja semmoinen kuollut uskonto. He eivät uskoneet ylösnousemukseen, voisi verrata ylöstempaukseen. He eivät odottaneet Herran tulemusta ja Jumalan valtakunta. Kaikki oli inhimillisiä moraalisääntöjä täynnä se saddukealaisuus. Ja se liittyi kiinteästi politiikkaan. Niiden hyvät ystävät oli herodialaiset, nämä poliittiset vaikuttajat. Meillä on tämmöinen liikehinta selkeästi tapahtunut, että on tätä farisealaisesta tekopyhyisestä uskonnollisesta hurskastelusta lähdetty menemään maallistumisen tielle ja hyvin vilikasta kyytiä ja kovaa vauhtia. Ja erityisesti semmoinen, mikä nousee esille, no eipä mennä nyt edelleen, luetaanpas Markus kirjoittaa tästä. Markuksen evankeliumin 8. luvussa tästä saddukealaisuudesta. Mä sitten menen tuohon ajatukseen täällä. Täällä Markuksen evankeliumin 8. luku. Ja täältä otan vaan yhden jakeen, mutta se liittyy tähän ymmärtää tätä saddukealaisuutta. Ja hän käski heitä sanoen, Jeesuksen käsky, Markus 8.15. Varokaa ja kavahtakaa. Varokaa ja kavahtakaa. Miltä se tuntuisi, kun Jeesus kävelee tähän meidän keskelle ja sanoo, että varo ja kavahda nyt tätä. Fariseusten hapatusta ja Herodeksen hapatusta. Toisessa kohtaa se oli saddukeusten hapatusta ja fariseusten hapatusta.
se liittyy tämä, siis tämä herodealainen hapatus liittyy tähän saddukealaisuuteen. Jos meillä katoaa se yliluonnollinen puoli Jumalasta, se, että Jumala on voima, se, että meillä on henki, että me odotetaan ylös tempausta, ylös nousemusta, ja että Jumala on ihmeiden Jumala, niin me kohta ollaan Herodeksen kanssa hieromassa kauppoja, että päästäisikö politiikkaa, järjestelee tämän maailman asiat kuntoon, ja nämä ajalliset asiat. Ja saddukeukset olivat valinneet tämmöisen tiensä, ja hyvin vahvasti. Ja semmoinen, mihin tämmöinen niin kuin vie, niin yksi semmoinen liikehinta, mikä on ollut jo muutamia vuosia nähtävissä, ja nyt on tullut raportteja tuosta veljiltä, ja itse seurannut sitten tuota näitä liikehintejä, niitä on ollut jopa uutisissa sitten liittyen tähän, ja semmoinen kohukin nousi tuossa, niin tämmöinen järkipohjainen kalvinismi, tämmöinen, jota kutsutaan myös reformoiduksi opiksi. Tämä ei ole Suomea paljon vitsaus, tämä vitsaus niin kuin iskenyt, täällä ei ole oikeastaan ollut tämmöistä, mutta tämmöinen isien perinnäissäännöistä ammentava teologia. Ja sitten siihen liittyy vähän niin kuin tulee nämä poliittisten salaliittojen selvittäminen ja tämmöinen poliittinen kytkös ja näiden pyörittäminen. Se näkyy myös hyvin vahvasti. Mutta tämä kalvinismi, niin se on semmoinen, mihin se erityisesti vetää niin nuoria älykkäitä fiksuja miehiä, jotka ehkä sillä lailla niin ajattelet, että jos heillä auto hajoaa tielle ja rengas menee rikki, niin ne osaavat tunnin filosofian saarnan pitää siitä, mitä rengas merkitsee autolle ja millä tavalla sitä pitäisi nyt, miksi se on mennyt pieleen ja mitä sille pitäisi tehdä. Mutta jos sä annat sille tunkin ja rengasavaimen kätteen, niin se on monttu auki, että mitä pitäisi tehdä. Tämä oli pikkuinen karikatyyri, mutta se kalvinistinen niin kuin ajattelu on tämmöistä, jossa kyllä uskontoa tutkitaan pinseteille ja hyvin tarkasti. Ja välillä jopa äärettömän nerokkaasti. En minä ollenkaan ole niin kuin viisautta ja semmoista vastaan. Mutta siinä kielletään yhtä aikaa kaikki semmoinen hengenvoiman vaikutus ja semmoinen. Mä siihen kohta meen. Mutta se lähtee ihan miten, että Jean Calvin tuli uskoon. Ja hän kertoo tämmöinen kuin kommentaari psalmien kirjassani omasta uskoon tulostaan. Ja tässä näkyy tämmöinen tämä heiluriliike, niin kuin siellä äärikarismaattinen höyrytys ja sieltä mennään sitten tämmöiseen kulttuuripoliittiseen uskonnolliseen saddukealaisuuteen. Hän kirjoittaa aluksi, koska olin liian jääräpäisesti antautunut paavilaisuuden taikauskoisuuteen, niin helposti joutuakseni perusteellisesti syvyyden suohon, Jumala yllättävällä käännöksellä alisti ja toi minun mieleeni opetettavissa olevan kehyksen, joka oli ennemmänkin karkaistu sellaisilla asioilla, että niiden olisi voinut odottaa olevan yhdeltä elämäni ensimmäistä ajoista. Mä kohta selitän, tämä on vähän vaikeaa tämä kieliasu tässä. Niinpä vastaanotettuani vähän makua ja tietoa totisesta jumalisuudesta sytyin välittömästi niin kovasti halun kehittyä siinä, että vaikka en jättänyt muita opintoja, niin en jatkanut niitä enää samalla kiinnostuksella. Ja tässä kerrotaan, että hän oli semmoisessa taikauskoisuudessa, paavilaisuuden mystisyydestä. Katolinen kirkkohan täynnä sitä mysteeri Babyloniaa, mystisyyttä, tämmöistä mystistä sakramentalismia. Siellä on mystikkoja, siellä on näitä pyhien luita, joissa uskotaan henkeä olevan, ja näitä eksorkistisia demoneiden ajamisia ja kaikkia tätä. Taikauskonto. Niin sieltä hän läpsähtää sitten. Hän saa väläyksen, mutta ei sellaista väläystä kuin Paavali saa Damaskon tiellä, jossa hänet lyödään maahan ja hän löytää itsensä syntisenä, vaan hänellä saa älyn väläyksen. Hän alkaa hoksaan jotain asioita ja tämmöinen hoksaamisuskonsa. Ja tämä on hyvin ytimessä tässä kalvinismissa, jossa hän sanoi, että hän sai yhtäkkiä semmoisen niin kuin ymmärrettävän, opetettavan niin kuin kaavan, että no noin se on päähän. Se oli hänen uskontonsa. Hän tuli niin kuin pään tietoon. Ja mä en mene kieltä, etteikö hän olisi voinut syvemmin mennäkin varmaan siihen uskoon ja tällä, mutta se hänen alku lähteensä ei ollut siinä, että hän olisi tullut syntiseksi ja sanonut pistoksi sydämeen ja huutanut avuksi Herran nimeä, vaan hänellä välähti jotain uskonnosta. Ja on niin kuin toiset juutalaiset etsii tunnustekoja näitä ihmeitä. Niin, kreikkalaiset etsii viisautta. Ja me voidaan heilahtaa tältä toiselta laidalta toiselle laidalle.
Ja tästä mä haluan vähän avata, koska esimerkiksi on paljon uskonnosta kiinnostuneita ihmisiä, tutkijoita, jotka haluaisi päästä niin kuin näihin uskonnon mystisiin asioihin kiinni ja tämmöisiä. Niin yksi on semmoinen liike kuin Jehovan todistajat. Ja kaikilta Jehovan todistajilta puuttuu tämä asia. Ne ei ole koskaan saanut Damaskon tien kokemusta, ne ei ole koskaan tulleet elävää uskoa, ne ei ole koskaan kohdanneet Jeesusta, joka olisi pessy heidät. Vaan ne aina kertovat, kuinka ne on innostuneet jostakin ja se ruvaisi käymään järkeen käypää tämä uskonto, että tässähän. Sen takia kristityt on aina ollut väärästä. Näinhän ne oikeat kristityt on, niin kuin Jehovan todistajat opettaa. Ja ne käy kirjoja ja niillä on niitä opuksia, ne jakaa sitä plakaattia ja materiaalia. Ne on aina opetusta ottamasta, ei vaikka koskaan voi tulla totuutta tuntemaan, kun he eivät kohtaa totuutta. Persoonaa Jeesusta Kristusta. Ei ole sitä väläystä, sitä ilmestystä. Ja mä hyvin näen, että tämmöinen alakkaa, tämmöinen pintapuolisuus, niin paljon olemaan, koska on kyllästytty, että ok, joo, tuo äärikarismaattisuus, torontolaisuus, nuo on tuommoista, ei mennä nuihin, niin mennään ne toiselle laidalle sitten. Ja voi sanoa, että nekin, jotka ennen ollut niitä vähän hulluntaalaisia, helluntaalaisia, ne on siellä höyrynousu päästä ja siellä on vedetty kuule pyhä hengen voimassa vaikka minkälaista, ja kiitos Jumalalle, se on joskus, voi olla semmoista hurmosta ja Jumala voi siellä vaikuttaakin. Mutta nytteni kahtoo niin kuivimpia semmoisia teologisia, filosofisia pähkäilijöitä, jotka ei oikein millään tavalla halua tuoda ristiä. Ettei nyt saa loukata kuulijaa, että koitetaan älykkäästi hoitaa. Että. Kuule, tällä älykkyydellä ei voiteta perkelettä, sillä ei voiteta yhtään sielua. Ja Jumalan voima ei perustu älykkyyteen. Kiitos Jumalalle. Jumala käyttää joskus viisaita. Ja minäkin voin sanoa, että minä jollakin lailla oppinut olen. Ja sillä lailla siitä voi olla hyötyä, mutta älyväläys ei ole sama kuin Kristuksen ilmestys. Ja roomalaiskirje 8, mä avaan sieltä jotakin. Ja mulle tuli tuossa semmoinen opettaja kuin Derek Prince, jolla oli semmoista vähän väärää demonologiaa ja semmoisia, se oli kymmenysoppia ja muita. Se meni niissä pieleen, mutta se rististä puhui aika hyvin. Ja hän oli älykkö mies, se kävi itse semmoiset lakihenkiset vaiheet ja muut. Ja se oli vähän tämä uskonliikettäkin jossakin vaiheessa sitten. Suomessa on ollut hyvin paljon TV7:ltä tullut tätä Derek Princen juttua. Mutta muista sieltä, niin hän puhui sitten siinä, että kun hän oli oikein älykäs mies. Siis oikeasti niin kuin, siis tosi pätevä ja niin kuin, filosofiaa opiskeli ja oli vähän semmoinen ehkä niin kuin, Tapio Puolimatkan tyyppinen nerokas kaveri. Mutta sitten tuli uskoon ja hän oli niin kuin, omalla voimalla kaiken yrittänyt, niin hän avasi näistä muista roomalaiskirja 8, niin luetaanpa täältä muutama jae. Nämä kuuluu tähän, kuinka vaarallista tämä sattukealainen ja tämmöinen kalvinistinen ja järkkeilevä puoli on. Jakeesta 5, roomalaiskirja 8, puhutaan hengen luomasta uudesta elämästä. Sillä niillä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli. Mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, hengen mieli. Huomaatko siis, usko muuttaa sun ajattelua. Kiitos Jumalalle. Sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, sillä se ei alistu Jumalan lain alle, eikä se voikaan. Jotka lihan vallassa ovat, ne eivät voi olla Jumalalle otolliset. Huomaa tästä lihallisesta mielestä, kuinka se on pielessä. Niin muistan sitä Derek Prince sanoi siinä, että kun tämä lihan mieli on vihollisuutta Jumalaa vastaan, niin jos sulla on koulutettu lihan mieli, niin sulla on koulutettu vihollinen Jumalaa vastaan. Että oikein semmoinen teologisti oppinut ateisti, se on kaikista pahin vihollinen. Tai semmoinen uskonnollinen käännynnäinen. Että meilläkin on paljon semmoisia seminaareja ja kaikenlaisia teologisia opistoja ja muita, jotka opettaa kyllä semmoista järkeilyä ja pähkäilyä ja semmoista. Mutta se on vaan sitä vanhan lihan mielen opettamista, joka on vihollinen Jumalaa vastaan. Tässä sanotaan vielä tällä lailla tästä lihan mielestä, että se on kuolema ja vihollisuus Jumalaa vastaan. Niin opetetaan oikein tehokkaaksi se kuolema ja vihollisuus. Se on aika vaarallinen ajatus semmoinen, että sitä kovin paljon tämmöistä kuollutta teologiaa, jos tulee. Ja tässäkin on niin kuin se ero, että jos sä mietit, että mikä on ero niin kuin saarnalla ja teologialla tai saarnaajalla ja teologialla. Ja edelleenkään mä haluan kaikkia tämmöistä niin kuin oppia, se on hyvää sinällään johonkin asti ja mennä tällään, mutta on niitä Jumalan omia korkeakouluja, joita ei pysty täällä maallisessa maailmassa
löytämään semmoisia opetuksia, ne on niitä Kyynelaakson kouluja. Niin teologihan julistaa sitä, mikä Jumala on. Mutta taas uskovainen julistaa, mitä Jumala tekee. Me julistamme Herran tekoja. Emme me rupia kertomaan esimerkiksi täällä, että minkälainen auto on, niin kuin vertauskuvana, vaan me kerromme, minkälaista olla kyydissä. Miten se auto kuljettaa, miten se toimii, eikä niinkään, että me katselemme kaukaa, niin kuin teoreettisesti mietimme sitä, minkälainen Jumala on. Kyllä me sitäkin päästään tuntemaan ja tällainen, mutta enemmän se on niin kuin käytännön kautta. Sua anteeksi minulle, minä en ole käynyt lukiota, minä kävin ammattikoulun, minä en ole käynyt yliopistoa, minä kävin ammattikorkeakouluja. Minä olen aina tykännyt vähän sotkia käsiäni ja olla käytännön ihminen, mutta Raamatussa kaikki nämä apostolit, ne oli kalastajia, nämä oli käytännön miehiä, Paavalikin telttoja teki. Niin se käytännön läheisyys, että usko ei ole vaan semmoinen filosofia ja semmoinen, että me löydetään nyt joku suuri viisaus joltain kirkkoisältä tai joku kätketty viisaus. Mutta tämmöistä tulee. Ja näitä uusia liikkeitä, kun tulee näitä reformoituja liikkeitäkin, niin ne kieltää armolahjat. Se johtuu siitä, että pyhä henki ei sovi. Se ei sovi kuule sun aivoihin. Esimerkiksi minä puhun kielillä, ja minähän puhun. Santeparakar temparakata siirantaparakorotesse halleluja, kiitos herralla, enkä tiedä yhtään mitä sanoin. Niin minun järki ei tuota tuota kieltä, niin kuin minä voin puhua englantia, että thank you sir, tapani for being here, listening my sermon. No, niin nämä minä muodostan järjellä, mutta henki tuottaa kielellä puhumisen. Se ei ole järjen tuotantoa. Tai profeetointi, kun minä rupean profeetoimaan jollekin, niin se ei ole järkeä. Niin kuin mä muistan, oli kerran yksi semmoinen pehmo profeetta, tuolla oltiin Kolarin konferenssissa, ja mulla oli musta paita päällä, ja siinä joku teksti. Niin se ruvesi jotain mulle profeetoimaan, että joo, sä saat moottoripyörän, ja Jumala käyttää sitä mua siellä alueella. No en ole vielä tähän päivään saanut, ehkä joskus voi olla, mutta mä en ollenkaan yhtynyt siihen, mutta hän näön vuoksi. Ruvesi sielullisesti profetoimaan ja ajatteli, että tuo on varmaan joku motskaria haluava mies, kun se on vähän sen näköinen, kun kaljupäinen ja parrakas ja musta paita päällä tulee. Ja sen jotenkin koukero kirjoitusta, niin saattoi näyttää. Eikö tämä uskoalue, että tämä ei ole ollenkaan semmoinen järkeen sopiva Jumala? Jumala joskus yhtyy, mutta pitää muistaa, että meidän ajatukset ei ole Jumalan ajatuksia. Kyllä Jumala haluaa, että meillä on viisautta ja tietoa ja ymmärrystä ja pyhä henki kirkastaa meille viisautta, mutta se ei ole tämän maailman viisautta, eikä tämän maailman hallitsijoiden viisautta sitten ollenkaan. Ja se on sama, vaikka sä rupeat jonkun sairaan puolesta rukoille. Et sä voi ruveta järkeelle, että mä laitan nyt tuon sairaaseessa, mulla tulee semmoinen lämpö, joka parantaa nyt mun käestä, vai tämä on vähän hieroa samalla, kun mä rukoilen, että se lämpiää ja se parantaa. Ei ole mitään tämmöistä tekemistä, se on Jumalan ihme, jos hän parantaa, niitä tapahtuu siinä. Eikä se ole myöskään, että et sä millään voi mennä sieluja voittamaan jollakin logiikalla, että sä tuot heille päätelmä. Vaan sun pitää räväyttää Jumalan lakia, jossa tulee synnin tuntoon ja sitten evankeliumia, joka tuo se armon ihanuuden ja auttuuden. Ja samoin, jos sä sielunvihollisen kanssa rupeat viisauksilla, että niin kuin, neuvottelemaan. Sä vaikka jossain kutsumuksessa palvelustyössä, niin sä rupeat sieluvihollisille esittelemään jotakin tilastoa, miten sun pitäisi mennä. Se kuule nauraa niille tilastoille. Sillä on paljon paremmat tilastot laittaa sulle. Sä et voi järkeillä saatanan kanssa. Se ei auta mitään muuta kuin vedota, että niin on kirjoitettu ja luottaa Jumalan viisauteen. Me luotetaan Jumalan sananvoimaan. Eikä siihen, vaan tänäkin päivänä on paljon ajetaan vaikka aito avioliitto ja näitä juttuja, niin ne on kaikki sielullisia järkeiltyjä. Ne on täynnä tätä filosofiaa, jossa ruvetaan tekemään tämmöinen, että kuinka perheelle on hyvä ja se johtuu tällä, että sen takia jollakin tavalla tämmöinen miehen ja miehen yhteinen avioliitto, että siinä on jotain vikaa, että me niin kuin välttelemme sanoa, että homoseksuaalisuus on syntiä ja se on väärin Jumalan silmissä. Me yritämme jonkun teorian tehdä, jolla me voisimme vakuuttaa siinä, että Jumala on oikeassa. Ei meidän tarvitse vakuuttaa, että Jumala on oikeassa, me julistamme vain Jumalan sanaa. Pyhä henki vakuuttaa sen, onko Jumala oikeassa vai eikö. Ja
se on jännä sitten tämmöinen heiluminen. Mä menen Jeremian kirjaan, ystävät, nyt pari pätkää sieltä. Mä aina, kun mä menen Jeremian kirjaan, mä saan saarnan sieltä. Minä en tiedä, mistä se johtuu. Se mua niin siunaa tämä Jeremian kirja. Mulla taas alkoi täältä oikeastaan syntyy toisesta luvusta Jeremiaa. Niin ajatuksia. Niin, hän muistatteko, nämä aikanaan ylykäs Jeesuksen Kristuksen juutalaiset, niin ne oli ensin ne miellytti, siellä oli Herodes, ja ne mielistelivät näitä poliittisia puolia. Ja sitten kohta mentiin taas sieltä, ne meni seelottia ja näiden kiivailijoiden kanssa kapinaan Roomaa vastaan. Ja ne heilahti sieltä puolelta toiselle, mutta kaikki tyynin, ne koko ajan taisteli Jumalan säätämystä vastaan. Sekin pitää aina miettiä, että kun näitä eksymyksiäkin tulee ihmisellä, niin ihmisen olisi hyvä, kun tekee parannuksen niistä, niin miettiä tarkasti seuraavia askeleita, että mihin lähtee. Koska sulla oli syynsä, miksi sinä eksyit. Siinä joku oli sussa pielessä ja viassa, joku koukku oli, joka veti, että et mene uudelleen eksytykseen. Mä oon nähnyt niin monia, jotka on lähtenyt menemään. Musta yhdenkin nuoren miehen tuli innokkaasti ja sille kirkasti ja se ymmärsi se vieraan hengen vaikutukseen, mikä se oli ollut ja se kaikki. Ja hän vapautui siitä. Niin hän meni adventismiin ja meni semmoiseen luentoihin ja hyvin äkkiä teki sen liikkeensä heti, kun tuli sieltä eksymyksestä. Niin varotaan, kun me tullaan siihen, päästään vapauteen, ettei meidän uudestaan sidota sinne orjuuden ikäiseen, että me löydä jotakin toista sitten. Jos joku on vaikka ollut sitten jonkun ankarassa semmoisessa orjuuttavassa liikkeessä, jossa on semmoinen oikein nikolaittain mallin, semmoinen herodialainen hapatus, joka pitää oikein tiukkaasti niin laajalla jossain orjuudessa. Niin sitten kun ihminen vapautuu, niin se voi olla niin vaikea elää siinä vapaudessa, että hän äkkiä ehtii jonkun toisen orja. Se voi olla ihan eri niminen ja erilainen liike, mutta se menee siihen, niin siihen samaan virheeseen, mikä hänelle oli aikaisemmin. Ja Jeremian kirjassa, täällä toisessa luvussa, täällä lopussa on semmoinen katkelma, mutta ennen sitä mä luen tuo jae 5. Tämä oli mun mielestä semmoinen puhutteleva sitten, koska me mietitään, että oliko juutalaiselle kansalle hyötyä variseuksista tai sattukeuksista. Ei niistä ollut hyötyä. Tämä on kuitenkin semmoisia uskonnollisia liikehintoja siellä. Niin näitä erilaisia tämmöisiä ääripäitä on, niin tässä sanotaan tällainen, jakeesta 5, mä en mene sitten luvun loppuun, Jeremia 2. Näin sanoo Herra, mitä vääryyttä teidän isänne minusta löysivät, koska he erkanivat kauas minusta ja lähtivät seuraamaan turhia jumalia ja turhan päiviseksi tulivat. Turhan päiviseksi. Minusta mikä sen kauheampi ajatus, että sä oot turhan päiväinen, joutavaisuus, että sä oot hyödytön. Tällä lailla kävi, koska ne jumalat, joita seurattiin, olivat turhia hyödyttömiä. Mutta jos sä seuraat Jeesusta Kristusta, niin sitä on aina hyötyä. Ja Raamattu sanoi, että työ Herrassa ei ole turhaa, vaan siitä aina palakka olemassa sitten. Mutta täällä, katoppa näitä ihmisiä. Ota hetki semmoinen kuva tästä, nämä kolme viimeistä jaetta samasta luvusta. Täällä annetaan kuvaa näistä ihmisistä ja tämä kuva oli ehkä se, joka mulle herätti sitten niin vähän tätäkin aihetta penkomaan tässä. Ja kesto 35, toinen luku. Ja kuitenkin sinä sanot, minä olen syytön. Tästäpä se alkaa kaikki. Hänen vihansa on kaikeni kääntynyt minusta pois. Ei ole otettu vaarin, kun Herran uudella. Katso, minä käyn oikeutta sinun kanssasi, koska sinä sanot, en ole syntiä tehnyt. Ja nyt huomaa, mitä tämä tekee, kun ei tunnusteta syntiä. Kuinka niin kovin kiiruhat vaihtamaan tiesi? Heiluri heiluu vasemmalta oikealle. Egyptistäkin olet saava häpeän, niin kuin olet häpeän saanut Assurista. Egypti kuvaa maailmaa, Assur kuvaa noituutta, taikuutta, tämmöistä babylonialaistakin. Ja se liittyy Assurin Babyloniaan. Niin tämmöistä niin kuin noituutessa ollaan oltu Assurissa, vähän niin kuin äärikarismaattisuudessa, tai niin kuin Kalvini oli siellä paavilaisuuden taikauskossa, niin sitten heittäydytään Egyptiin maailmaan. Sekin on aika erikoinen, että Kalvin, niin hän mestasi ihmisiä sitten. Semmoisia, jotka oli väärä uskosia, niin ei muuta kuin päätä irti. Oli armon evankeliumi avautunut todella runsaasti. No, jatketaan.
senkin tyköä olet lähtevä kädet pääsi päällä. Se on niin kuin luovuttajan. Sillä Herra on hyljännyt ne, joihin sinä luotit, ja heistä ei sinulle menestystä tule. Tämä heilahtaminen tällä Israelin kansalla, jos me mennään Jeremian kirjaa sitten eteenpäin vielä, niin me näemme, että tämä oli se viimeinen loppu. Tämä oli se viimeinen virhe. Mä oon joskus tästä avannutkin, mutta 44 luvussa. Niin nämä ensin nämä israelilaiset tuli tämä assurilainen koettelemus ja siihen tuettiin sen. Sitten lähdettiin Egyptiin. Ja kerranhan me oltiin Egyptistä hyvän aika pois tullut. Mutta näin se menee, kato semmoinen kierros monesti, että ihminen tulee sieltä Egyptistä, lähtee kohti luvattua maahan, hän tulee uskoa Herraa Jeesukseen. Sitten hän lähtee näitä vieraita jumalia seuraaminen Assyriin ja Babyloniaan, tulee nämä taikausko ja muu. Mennään äärikarismaattisuuteen, mennään pitkälle ja sitten palataankin samaa tietä Egyptiin takaisin, mistä on kerran lähetty. Ja lähtöpiste oli siihen. Näin kävi Israelin kansalle. Mietipä, viimeinen ratkaisu, kun Jumala sanoi, että älkää menkö mihinkään, että minä pidän huolen teistä siinä, että älä välittäkö Babylonian joukoista. Siinä oli jäännösjoukko, sillä oli jo suuri hävitys käynyt ja suuri osa oli viety pakkosiirtolaisuuteen. Niin ei muuta kuin Egyptiin lähtemään. Kuunnelkaapa täältä Jeremian kirjan 44 luvussa. Mä joskus pittiin tästä vissiin Lapissa saarna, mutta nyt mä otan täältä. Täältä jakeesta 30. Tämä olisi tietenkin koko lukukin, tässä olisi paljon perkattavaa sitten. Nämä kysyvät Jeremialta viestiä. Ne ei tykänneet ollenkaan, kun Jeremia ei suostunutkaan siihen heidän ajatukseensa. Vaikka ne oli muuten sitä jäännösjoukkoa, joka oli pelastuneet siinä. 44 ja 30. Näin sanoo Herra, katso, minä annan Faarao Hofran, Egyptin kuninkaan. Hänen vihollistensa käsi, niiden käsi, jotka etsivät hänen henkeensä. Niin kuin minä olen antanut sitkiä Juudan kuninkaan Nebukadnessarin Baabelin käsiin, joka oli hänen vihollistensa ja etsi hänen henkeensä. Niin tämän Baabelin kuningas tulikin sinne Egyptiin. Se, minkä taakseen jättää, se estää löytää. Tämä on hirveän tärkeä opetus usko elämässäkin, että aina kun siirryt eteenpäin, niin katsot, että lähdet voittajana, etkä lähde paeten kulkemaan, koska se sama ongelma tulee sua ees. Esimerkiksi joku ottaa vaikka haureellisen naisen ja sitten se lähtee siitä äkkiä niin kuin avioeroon ja semmoinen ja huomaa, että tässä oli ongelma tässä. Niin hän pian toistaa ja hakee uudestaan taas, jos hän ei ratkaise sitä ongelmaa, miksi hän meni. Jos ei hän voittajana lähde siinä eteenpäin, niin hän saa kohta uuden ja toistaa sitä samaa virhettä. Ja monia on tänäkin päivänä yhä enempi seurakunnissa, jotka on menneet naimisiin 4-5 kertaa ja ei koskaan ratkaisee eikä käy sitä ongelmaa hoitamassa ja se ei silloin mihinkään muutu. Mutta täällä Egyptistä löytyi ne samaa Babylonia, ei päästy karkkuun. Tämä on aika erikoista, kun tänäänkin katsoo niin ihmisiä, jotka on äärikarismaattisuudesta, menneet sinne sattukealaiseen vaikka politiikkaan ja tällainen, niin pian ne on siellä kuuntelee kristallipuolueen puhujia jostain mystisistä salaliitoista tai koronaan liittyvistä jutuista ja tämmöisiä New Age-henkisiä. Ja kerran ne tuli itse pois äärikarismaattisuudesta. Tiedän parinkin tämmöistä tapausta, että nyt näitä ristalipuolueen jäseniä on ruvettu kuuntelemaan sitten, jotka vissiin ristalipallosta kahtovat poliittiset virtauksensa. Ja se on jännä, että aikaisemmin sitten ne samat, jotka odotti herätystä, oli näitä uskonliikkeen liikehintoja, oli näitä Patrik Tiaista ja Markku Koivistoa ja näitä, jotka lupasivat suurta herätystä ja lähdettiin menemään kovalla vauhdilla eteenpäin. Niin nyt on mennyt sitten One Way-mission ja ne odottaa siellä suurta liikettä, kun se tuli pikkusen eri kuvalle. Ja siellä nyt puhutaan herätyksestä, tämä on niin mahtavaa herätystä Suomessa ja herätys vaan laajenee ja tällä. Niin. Ihminen on taipuvainen tähän ja tämä on lopun aikana tämmöinen erikoinen virta. Jeesus puhuu tästä. Luukas 21. Mä oon lukenut tätä jaetta ennemminkin, mutta nämä on semmoisia jakeita, jotka on syytä meidän iskostaa meidän sisimpään, koska nämä on lopun ajan tieviitta. Tämä on yksi hyvin vahva tieviitta lopun ajan hengellisesti, että sinä selviä perille asti, että sinä et tule petetyksi. Ja tämä on erittäin hyvä jae Luukkaan evankeliumin 21 luvusta, jae 8. Niin hän sanoi, katsokaa, ettei teitä eksytetä. Tarkkaapa vähän tätä asiaa. Sillä monta tulee minun nimessäni kristillisperäisiä liikkeitä. Ja niillä on juju.
minä olen se. Eli minä olen joku profeetoitu henkilö, jota odotetaan. Minä olen se, se tietty. Se toisessa käännössä lukee, minä olen Kristuskin tässä, mutta tuo alkutekstissä on nimenomaan, minä olen se, minä olen tuo tietty. Ja aika on lähellä. Kyllä pian tulee herätys. Jotain jännää pian tapahtuu. Kohta tulee suuri tuomio maan päälle. Tai jotain muuta odotetaan, mutta ei Jeesusta. Ja se merkki tässä, mitä se saa aikaan. Mutta älkää menkö heidän perässään. Lähdetään kulkemaan johonkin virtaukseen, jossa kerrotaan, että jotain ihmeellistä tapahtuu pian maan päällä. Kohtaa jotain jännää ja sinne lähdetään ja näitä on kuule monia tämmöisiä liikehintejä. Mä ihmettelen sitten, että toiset on semmoinen, että ne odottaa, että kohta tapahtuu joku niin kuin maallinen juttu ja toista tapahtuu joku hengellinen siunausjuttu. Mitä sitten, jos tapahtuu? Mä uskon sen Jeesuksen. Tulee herätystä ja tulee Venäjä. Minä uskon sen Jeesuksen. Mutta se on ratkaisevaa, että onko minä silloin valmis, kun Jeesus tulee. Alkuseurakunnassa oli tämmöinen mielenkiintoinen heilahdus. Mä otan tähän yhden jakkeen ilmestyskirjassa. Mä tätä heilurihommaa tässä haluan ystävä vielä avata vähässä. Tämä oli niin erikoinen siinä mulla tilanne siinä. Mä hoksasin itse vasta sitten kun yhdelle veljelle annoin tämän jakkeen. Mä oikeastaan ihan hiljattain vasta tajusin, että miksi se kolahti niin kovasti se jäi. Mutta mä menen tähän Pergamo-seurakunta, ilmestyskirjan toinen luku. Niin täällä oli semmoinen taustalla, että oli ollut tämä Smyrnan seurakunta aikaisemmin. Ja nämä aikakausia. Smyrnan seurakunta oli 200-luku, 100-luku, silloin kun vainottiin seurakuntaa apostolien jälkeen. Se puhuukin vainosta paljon ja kärsimyksestä tuo. Niin sen jälkeen tuli tämmöinen kuin Pergamo-seurakunta, joka oli kirkollinen seurakunta. Ja ihan erilainen aikakausi. Tuli 300 luku, Nikean kirkolliskokous, tuli nämä kaikki, katolinen kirkko syntyi ja niin edelleen. Se on tämä Pergamon seurakunnan aika. Niin täällä oli taustana, että täällä Smyrnan aikana ja ehkä vähän siinä Efeson aikana jo, niin tuli tämmöisiä äärikarismaattisia liikehintejä, tämmöisiä epäraittiita, ylihengellisiä piirteitä. Niin kuin gnostilaisuus oli yksi, mutta montanolaisuus oli tämmöinen, joka sanoi, että he on tämmöinen profeettaliike. Ja se oli oikein vahvasti tämmöinen. Niin tiedätkö, että tuli semmoinen ylikuumeneminen. Meni Lähi-idässä seurakuntia, lähti paljon mukkaan ja siellä oli sitten semmoisia pikkumattiloita ja muita, jotka tekivät sitten tämmöisiä pamflettivaroituksia, tekstejä, jakovat siellä seurakuntia, että varokkaan nyt tätä montanolaista juttua. Että kyllä niitä ennenkin on ollut näitä juntturaäjiä, niin kuin Mattila tässä, mutta kaikki tyyni. Niin siitä oli seurauksena, että tuli tämä montanolaisuus, se jätti haavan. Siitä hypättiin kirkollisuuteen. Äärikarismaattisuudesta kirkollisuuteen. Syntyi katollinen kirkko tästä. Ja katoppa sitä Pergamon seurakunnan ongelma. Se näkyy tässä, mikä sen ratkaisu. Minä luen yhden jakkeen. Mulla oli semmoinen veli, joka... Tämä on vielä edelleen semmoinen veli. Se opettaa näistä eksytyksistä ja se ei itse usko henkikasteeseen. Se vähättelee profeetioita ja se ei ymmärrä niin kuin oikein... Eikä haluakaan niin kuin nähdä näitä pyhän hengen niin kuin toimintaa ja semmoista, niin hän vähän niin kuin laiminlyö sen alueen ja ei usko tämmöiseen. Niin mä hänelle rohkaisuksi halusin antaa tämä ilmestyskirja 2.17, niin se kolahti jotenkin kummallisesti. Mä sitten nyt vasta tajunnut, mikä siinä kolahti. Niin. Mutta katsoppas täällä tämä jae, 2.17 ilmestyskirja. Jolla on korva, se kuulkoon mitä henki seurakunnille sanoo. Sille, joka voittaa, minä annan salattua mannaa ja anna hänelle valkoisen kiven ja siihen kiveen kirjoitu uuden nimen, jota ei tiedä kukaan muu kuin sen saaja. Pergamon seurakunnan kestäjille, jotka ei lähteneet siihen kirkollisuuteen, liberalisoituneeseen, Bileamin oppia, palkkapäivänuuteen ja Nikolaittojen toimintaan ja kaikkeen tähän haureuteen, niin heille luvattiin, että he saavat salattua mannaa ja Jumalalta nimen. Tämä nimeäminen on se, että jos minä vaikka antin tuosta, niin mä nimeän sut vahtimestariksi tänne, jos mulla olisi valtuudet. Niin se on sun tehtävä. Nimetään johonkin. Niin Jeesus nimeää, Jeesus armoittaa. Sitten hän antaa salattua mannaa, ei sitä teologista tietoa. Niin Pergamon seurakunnassa juuri niille kääntyville luvattiin tämä siunausta saa salattua mannaa ilmestystietoa.
eikä sitä oppia, kun täällä on täynnä oppi, tämä koko luku täällä, mainitaan monta kertaa Bileamin oppia ja muut, Niko laittaa opit ja kaikenlaisia inhimillisiä teologisia viisauksia. Niin ei tätä, vaan tämä, mikä oli Pergamossa tapahtunut, niin siellä teologia oli korvannut tämän salaitu mannan, ja siellä oli tämmöinen virkapappeus korvannut sen, että Jumala nimittää, että tuo sinne, minä erotan Paavali ja Barnabaa, ne menee tuon työhön ja te tuo. Tämä puuttu kokonaan. Ihmiset rupesi nimeämään sinne. Ja silloin se ihmistieto tuli myös sinne. Tuli teologiset oppikunnat ja uskon tunnustukset. Ja valitettavasti suuri osa meille säilyneistä hengellisistä kirjoituksista on nimenomaan noita kirkkoisiltä juuri tuolta ajalta, jossa tuli tuota oppia valtavan paljon. No, tuohon oppii semmoinen yksi terävä leikkaus, josta on syytä tutkia. Toinen Timoteuksen kirje. Kun kerran mennään tuohon oppikysymykseen, niin toinen Timoteuksen kirjeen toinen luku, ja sieltä jae 15. Täällä sanotaan tällä lailla. Tämä on erittäin tärkeä jokaiselle Jumalan miehelle ja naiselle, joka palvelee Herrassa. Pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, joka koetukset kestää, työntekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Oikein jakelee totuuden sanaa. Se on semmoinen kuin ortotomeo. Taitaa olla joku ortopediakin, mä en tiedä miten se liittyy tämmöiseen ehkä vähän samantyyppiseen sanaan, mutta tämä ortomeo meinaa tarkoittaa leikata suoraan. Tämä mikä lukee jakelee totuuden sanaa. Leikkaa suoraan Jumalan sanaa. Tehdään erotus. Koska tässä mä näen, että semmoinen isot virtaukset, mitkä on, missä mennään pieleen, niin on tämä kirkollinen puoli, tämä sattukealainen puoli, johon tulee, siellä nähdään vanhurskautus, niin että siihen kuuluu pyhityskin. Että sä oot kerran uskoon tullut, niin siinä on kaikki. Että sä oot uskovainen, ei se mitenkään niin kuin muuta sun elämää ja muuta, että sä jatkat edelleen. No sitten on tämä toinen puoli. Ja voisi sanoa vapaissa suunnissa tätä, että tämä pyhitys laitetaan sisältämään vanhurskautus. Niin, että ihminen, jos elää pyhä elämää, niin pääsee taivaaseen, jos sä oot tarpeeksi pyhä, niin kuin minä, ja me vaadimme täällä, että sä oot tällainen, niin sä pääset taivaaseen. Tämä on aika tuttua sitten, aika laajalti tämmöinen sääntöpuoli ja tämmöiset, niin ei eroteta. Kuitenkin nämä molemmat on totta, pyhitys on totta. Meillä on Uudessa testamentissa 1100 kehotusta tehdä asioita ja olla tekemättä. Ja sitten on ihan totta tämä vanhurskautus. Yksi uskostamme, pelastumme. Emme tekojemme kautta, vaan tekoja varten. Ja Jumala haluaa meitä siihen työstää ja viedä. Mutta me voimme estää tässä ja sammuttaa pyhän hengen työ. Ja kohta me olemme sitten ihan niin kuin maailman ihmistä. Meistä ei huomaa ollenkaan, sananparsia myöten ollaan samanlaisia. Se äkkiä meihin tarttuu kaikki. Mutta tässä tämä ajatus, tämä leikata suoraan, voisi sanoa, kun meilläkin joskus sanoo, että järki leikkaa. Sillä leikkaa hyvin järki. Niin se on se ajatus siinä, että me erotellaan asiat. Ajattelepa, vanhassa testamentissa on tämmöinen juttu ruuan suhteen ja uhurien suhteen. Ne piti tarkasti erotella. Mä luen yhden jakkeen täältä. Koska tässä on semmoinen alue, 3. Mooseksen kirja, mä otan täältä, me veljen kanssa ollaan luettukin jonkun verran tämä 3. Mooseksen kirjaa, niin täällä 3. luvussa on yksi semmoinen jae, jossa erotellaan 2 asiaa tarkasti lihasta pois. Ja täällä sanotaan näin. 3. luku, täällä on yhteys uhrilaki. Uhri tarvitaan siihenkin, että voi yhteydessä olla, Jumalan yhteydessä. Kun tuossa veljen kanssa sittenkin keskusteltiin, kuinka tärkeää, että kun muslimeilla on esimerkiksi semmoinen Jumala, joka on hyvin kaukainen ja ankara, niin se, että meidän Uudessa testamentissa Jumala on meidän kanssa, me auttaa töissä ja johdattaa, vastailee meidän arkisiin asioihin ja myös meidän hengellisiin kysymyksiin, antaa joskus sydämelle sanaan ja niin edelleen. Elävä Jumala, kiitos Jumala. 3. Mooses 3:9. Ja hän tuokoon yhteys uhrista uhrina Herralle sen rasvan, koko rasvahanna, joka on irroitettava häntä nikaamista, sisälmyksistä peittävän rasvan ja kaiken sisälmysten rasvan.
ja molemmat munuaiset ynnä niiden päällä lantioliaksi oleva rasva ja maksan lisäkkeen, joka on irroitettava munuaisten luota. Ja pappi polttako se alttarilla uhri ruokana Herralle. Niin huomaa, tämä on hyvin tarkka, oli vanhassa testamentissa tämä uhrinleikka, niin kuin kirurgin veitsen tarkkuudella nämä sisäelimet ja muut piti erotella. Erityisesti oli kaksi semmoista, jotka piti lihasta ottaa, oli veri ja rasva. Ne oli aivan erityisiä, ne piti lihasta ottaa pois. Veri ja rasva. Veri kuvaa sitä anteeksi antamusta Jeesuksen veressä. Ja rasva kuvaa sitä Jumalan antamaa voitelua. Sitä hengen työtä ja vaikutusta meissä. Ne piti erityisesti erottaa, ne oli niin kuin Jumalalle pyhiä asioita, niitä ei saanut siihen laittaa samanlailla siihen uhuriin tätä verta. Niin katsopas täällä, tämä juutalainen käytäntö, niin mä tutkin, että minkälaille heillä tämä uhritoimitukset, minkälaista he tekevät tätä kosher-ruokkaa. Niin ne käyttävät tässä kosher-teurastuksessa tämmöisessä sehita-rituaalissa erityistä veistä. Ne oli kalliita veitsiä. Ne oli niin kuin semmoinen pitkä, niin kuin lihakirves olisi vähän niin kuin ollut, semmoinen pitkä, yksiteräinen semmoinen veitsi. Ja se oli tarkka, että ne piti olla valmistettu niin, että ne ei koskaan ollut saanut maata koskea, kun on valmistettu se veitsi. Ja se oli suora, sä et pysty leikkaamaan sillä niin kuin kuperasti. Näin se ei ollut semmoinen vilerointiveitsi, joka on kaitainen, jolla leikataan kalasta, vaikka vetään nahka pois. Se ei ollut semmoinen, vaan se oli pitkä teräinen, semmoinen leviä teräinen ja pitkä semmoinen, jolla leikattiin suoraan. Mulle jotenkin puhutteli tämä juutalaisten tapa käsitellä lihaa, vaavaa ruokaa, että se pitää leikata Jumalan ohjeen mukaisesti terävästi ja semmoisella välineellä, joka on yhteydessä tähän maailmaan. Ettei ruveta järjellä ja maallisella filosofialla selvittää Jumalan sanaa, vaan Jumalan antamilla terävillä työvälineillä sieltä leikataan tarkasti se Jumalan sana, että mikä kuuluu mihinkin. Koska tässä mennään valtavasti pieleen tällä alueella, että niitä mennään leikkelee väärin. Ja siinä on kaksi semmoista syöttiä, puhutaan tuosta ruuasta, kaksi semmoista syöttiä, jotka kutkuttaa sieltä sinun hengellisestä oikeasta kohdasta sillä mukavasti, että sinä lähdet mukaan. Otetaanpas tämmöinen kuin ensimmäinen Johanneksen kirjeen toinen luku. Täällä puhutaan antikristuksesta. Monikossa antikristukset. Ja täällä kuvataan sitten tätä. Toisessa luvussa, jakeessa 18, sanotaan lapsukaiset, nyt on viimeinen aika. Ja niin kuin te olette kuulleet, että antikristus tulee, kiitos Jumalalle, on monet kuulleet tästäkin totuudesta, niin onkin nyt monta antikristusta ilman. Tämä ei olekaan niin selvä nähdä tämä juonen koko paletti siinä. Siitä me tiedämme, että nyt on viimeinen aika. Ja sitten sanotaan tässä meille varoitukseksi, jaessa 20 mä menen. Teillä on voitelu pyhältä. Ja kaikilla teillä on tieto. En minä ole kirjoittanut teille sen tähden, että te totuutta tiedä, vaan sen tähden, että te tiedätte sen ja ettei mikään valhe ole totuudesta. Niin huomaako, tässä annetaan nämä syötit, mikä meille on tieto ja voitelu. Näitä liikkeitä lähtee. Jotkut menee välillä voiteluliikkeeseen ja sitten tietoliikkeeseen. Ja sitten sitä tietoliikkeestä voiteluliikkeeseen. Siellä sielun alueella mennään välillä älyyn ja tunteisiin, mutta se on kuitenkin kaikki tyynnistää samaa sielullisuutta. Välillä varisealaista ja sattukealaisuutta ja heilutaan tämä tiedon ja voitelun välillä. Ja siksi kerrotaan, että lopun aikana se on jännä, kun Matteus 24 kuvaa vuorotellen. Ensin kuvataan, että tulee vääriä kristuksia, vääriä voideltuja, ne tarjoaa tätä voitelua. Sitten sanoo, että tulee vääriä profeettoja, ne tarjoaa väärää tietoa. Ja sitten sanotaan, että tulee näitä molempia yhtä aikaa, tulee vääriä kristuksia ja vääriä profeettoja, Matteus 24:24. Ja he tekevät sitten suuria tunnustekoja, se vahvistuu tämä eksytyksen vaikutus ja se voima. Ja se, että missä tässä mennään niin kuin meillä sitten, mitä me emme ymmärrä, kun me puhumme näistä hengellistä puolista, niin Raamatussa on yhtä vaarallinen kuin tämmöinen sanotaan kundaliinihenki ja tämmöinen äärikarismaattinen toinen henki. Aivan yhtä vaarallinen on maailmahenki.
Aivan yhtä vaarallista kuin sinä juovutat itseäsi hengellisesti, oot jossain pyörimässä lattialla ja sä koet jotakin vieraan hengen fiilistä ja sä pyörit siellä. Niin se on kuitenkin yhtä vaarallista kuin käyttää päihteitä. Ja samalla lailla voidaan sanoa sitten semmoiset, että kun on näitä pehmoprofeetioita herätyksestä ja tämmöistä mystisiä niin kuin voimavaikutuksia odotetaan, niin yhtä lailla tämmöisellä poliittisella puolella salaliittoteoriat, jotka kertovat jotain, että nyt Bill Gates luo jonkun maailman tähän, ja, tai tulee jotain tämmöisiä asioita, joissa osa voi olla totuuttakin, kyllä herätyksen odottamissakin osa totuutta, mutta ne keskiössä vie väärään, niin nämä on yhtä vaarallisia. Ja tätä ei ole nyt huomattu, nyt on semmoinen niin kuin tämä maailmanhenki. Kun on puhuttu näistä äärikarismaattisista elimistä, no totta, minä varoitan niistä, minulla on kokemuksia. Mutta maailmanhenki on yhtä vaarallinen. Se on tämä pneumakosmos, tämän kosmoksen henki, se on ihan yhtä vaarallinen ja vie samalla lailla pieleen sitten. Ja sitten kun mainihin tuosta juopumisesta, niin tämä yksi pelastusarmeijan veli kirjoitti niin hyvin, että ihan pakko vähän nyt kevennykseksi lainata ystävät teille tähän väliin. Hän kirjoitti tällä, että humalahakuinen juominen vai jumalahakuinen huominen? Humalahakuinen juominen vai jumalahakuinen huominen? Kumpaakin et saa. Toivottavasti me ollaan jumalahakuisessa huomisessa eikä humalahakuisessa juomisessa. Ja tästä voidaan, niin kuin ajatella, jos mennään tuosta alkoholikysymyksestä, niin ihan semmoisen yksinkertaisen kysymyksen, että sä oot antanut elämässä Jeesukselle. Hienoa, kiitos Jumalalle. Miten sitten... Oletko sä antanut Jeesukselle Netflixin? Oletko sä antanut sun pitkät hiukset Jeesuksen leikata, joka Raamattu sanoi, että on häpeäksi? Entä rockmusiikki? Et sä voi mennä, Mauno sanoo, noin se on laki henkistä ja tällä. Ja siinä me huomaamme, että me olemme yhtä aikaa mukaan antautuneita Herralle, niin oikeasti me aika paljon ollaan sillä, että... Ja mä sanon tämä itselleen, minä olen tässä sen hurskaampi varmasti kuin kukaan, kaikki me olemme samanlaisia. Syntisiä, tarvitaan Jumalan armoa. Mutta se ajatus siinä, niin tänä päivänä hyvin helppoon sanotaan, että on annettu Jeesukselle elämä ja tällaista, kun huomauttaa pienestä asiasta, niin hirveä, että et saa olla luun lakihenkilö, ei tuommoista voi vaatia ja ne on ihan mahdottomia asioita. Ja tämä Laodikean henki on tullut semmoinen, että minä olen rikastunut enkä mitään tarvitse. Kyllä sekin oli seurakunta. Se oli Laodikea seurakunta. Ja kolossalaiskirje, joka on kirjoittu myös Laodikealle, ystävä. Täällä kerrotaan, mikä sieltä puuttuu. Ja siellä puuttuu, kun siellä puuttuu Jeesus, niin siellä puuttuu risti. Täällä kerrotaan ristin tiestä. Ja tämä pyhän hengen laiminlyönti, kun me lähdetään pois siitä, että jos on äärikarismaattisuudessa, se voi olla oikein synnittämään pyrkiä ja ollaan sitten tekopyhiä, niin sitten mennään tähän toiselle puolelle, että laiminlyödään kokonaan pyhän hengen kutsu. Pyhä henki vieläkin kutsuu ja johdattaa meitä pyhyyteen. Siitä nimi pyhä henki. Se on niin kuin hänen perustehtävä meissä, pitää meidän pyhityselämästä huoli, koska ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa, sanoo Raamattu. Minulla kauhistuttaa se ajatus, että minä jäisin näkemättä Herraa. Kaikki muu olisi ollut turhaa. Ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Emme me voi ottaa taivaasta se enempää pyhitystä kuin meille annetaan, mutta me voimme kyllä torjua ja laittaa sateenvarjo pään päälle, että minä en halua kastua Jumalan armosta nyt. Koska minä en tahdo parannusta enkä kääntyä. Ja Laodikeassa kuvataan sitten tätä ristin kantamista. Ja mä otan täältä kolossalaiskirjeen 3. luvusta pari katkelmaa. Koska me monesti niin kuin meillä on semmoista, että mielellään puhutaan siitä, mitä ristillä Jeesus teki meidän edestä. Eikö niinkin? Hän kuoli meidän syntien edestä ja hän tarjoaa meille ihan kaikki se elämän ja kaikki muukin siinä sivussa. Mutta kuinka monesti meille puhutaan, että mitä risti tekee minulle? Mitä se meidän risti on? Se risti on kaksisuuntainen juttu. Se myös vaikuttaa meissä. Jeesus sanoo siitä, että kieltää itsensä joka päivä ja ottaa risti. Risti on sitä, että sä sanot ei. Täällä Laodikeassa ei osattu sanoa eihän, siellä oli pensistyttyjä. Me luemme sitten siitä Jeesuksen kirjeestä Laodikean, että siellä oli rikastuttuja, siellä oli kaikenlaista sekavaa mallia, se oli oikein moniongelmainen paikka. Ja niinhän se tapahtuu, kun risti puuttuu, niin et sä sitä saa korjattua mistään, koska risti on se lääke.
sana rististä, elämän kadottaminen, niin siellä alkaa näitä kaikkia muita asioita möyhiä. Kolossalaiskirjeestä, jos yrität selvittää, mikä sen yksi ongelma oli, niin et sä löyvä sitä. Se oli monta ongelmaa. Kaikki ne liittyi siihen, että Jeesus oli siellä ovella kolkuttelemassa, Nikolaodikeassa, Kolossassa. Niin katsopas, mitä täällä sanotaan Kolossalaiskirjeen 3. luvussa. Täältä kerrotaan tästä ristintiestä. Jakeessa 5. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne. Nyt ruvetaan siis kuolettamaan hengellä. Ne menettää voimansa, ne jää työttömiksi. Niille ei enää virkaa, ne ei tee mitään. Siis meidän tehtävä on tämä vanha ihmisen saattaminen työttömäksi. Ja se tulee sillä lailla, että se uusi ihminen saa sijaan ja vanha ihminen ei kerkeä tehdä mitään sillä välillä. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne. Meillä on maallisia jäsenen liittyynä maalliseen elämään. Huomaa, mitä tässä sanotaan. Haureus, niin kreikan kielen sana porneja, mistä me saamme porno. Kaikki tämmöinen saastaisuus. Tämän päivän maailma, kun ajatellaan tätä koronakriisin maailmaa ja oltu seurakunnasta pois ja oltu sivussa ja syrjässä, niin tämä on se ensimmäinen, mikä sieltä tulee. Seksi, seksi, seksi. Sitten saastaisuus. Eli mennään sekaisin maailman kanssa. Saastaisuuden vastakohta on niin kuin pyhyys, puhdas. Saastaisuus. Kiihko. Ajetaan innolla omia asioita. Paha himo. Halutaan asioita, jotka ei ole Jumalan mielenmukaisia. Ahneus, joka on epäjumala palvelus. Sillä niiden tähden tulee Jumalan viha. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Eikö jännä, että näistä ehtiä elää? On se aivan hullua. Synnistä ehtiä. Mutta niin me olemme kaikki etsineet synnistä kerran elämää. Ja tässä sanotaan, että niiden tähden tulee Jumalan viha. Niin, mutta mä oon uskossa, niin ei se koske mua. Niinkö? Että Jumala, nyt mä saan tehdä syntiä, kun mä tullut usko. Ei, kuolettakaa siis maalliset jäsenet. Ne on kirjattu seurakunnalle. Ja sitten tässä jatketaan. Nyt mennään vähän syvemmälle tässä. Nämä piti riisua. Sitten sanotaan vielä. Tämä yksi, joka sytyttää sitten koko metsän palaamaan helvetistä syttyen meidän kielemme. Katsopas sitä. Tässä oikein erityisesti sanotaan tämä alue. Kolossalais 3:8. Mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki. Viha, kiivastus, pahuus, herjaus. Siis kaikki mitä lihaa tuottaa tämmöistä kipinöintiä. Häpeällinen puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne, te jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoineen ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Se hyvä uutinen on tässä, että sä oot pukeutunut uuteen. Sulla on se uusi siinä. Älä enää revi sitä vanhaa takkia siinä päälle. Sulla on niin kauniit vaatteet, kun sä oot Jeesuksessa. Sä näytät puhtaalta, pyhältä, ihanalta, kun sä näytät ihan Jeesukselta, kun sinä olet häneen pukeutunut. Miksi revit tuota vanhaa takkia päälle? Miksi menet nuoruuden himoihin? Miksi palaajat sinne helmasynteihin tai muuta? Mikä se onkin, mihin se vie? Ja mekö jossakin kohtaa kaikki näissä asioissa toki erehdymme ja saamme tehdä parannusta ja sen takia minä en tässä niin kuin moittien ketään tai mitään halua sanoa. Mä ymmärrän tämmöinen koronakriisi ja tämä on vaikea aika ja tämmöinen. Mutta silti niin Jumala ei ymmärrä sitä syntiä, koska me emme voi koskaan ruveta neuvottelemaan ja toteaa, että se on hyvä asia, mitä sinä olet tehnyt tai mihin sinä olet altistunut tai sydämesi antanut vietellä. Koska se seuraa ja se lähtee menemään pahemmaksi. Katoppas, luetaanpa Raamatusta ensimmäinen paikka. Mennään ystävät ihan alakuun tänne, mä kohta päätän. Niin täällä on ensimmäinen paikka, kun puhutaan Raamatussa, synti mainitaan. Ensimmäinen kerta. Ensimmäinen kerta mainitaan synti. Ja se on juuri ennen kuin tapahtuu hirvittävä synti sitten. Ensimmäiselle ihmiselle syntii lankeemuksen jälkeen varsinaisesti, kun eletään nyt tässä paratiisin jälkeistä aikaa Kain ja Aabel. Mua puhutteli täällä tämä 4. luku, 1 Mooses 4. Ja sieltä ystävät, jakeesta 6 ja 7. Jumala puhuu miehelle, joka on menossa syntiin, Kainille. Hän antoi etukäteen varoituksen. Jumala aina etukäteen antaa meille varoitukset ja kertoo asioista.
Se on sitten eri asia, otetaanko me vaari siitä ja mennäänkö me sitten mihin tielle. Mutta tässä sanotaan, ja Herra sanoi Kainille. Tässä oli se, että Kaiminilla oli ollut oma uskonnollinen toimitus ja se ei ollut kelevannut Jumalalle. Se oli ollut ahkera. Mä jotenkin itse, kun mä katson Aabelia, että se on niitä lampaiden kanssa istuskelee siellä ja heinänkortta pureskelee. Ja sitten se Kaini vetää sillä kyntökoneella siellä ja tekee. Se on varmaan niin kuin musta se ahkerampi kuva tulee. Ehkä mä oon väärässä, mutta mulle tulee semmoinen kuva. Niin Kaini on tällä synkistynyt, että eipä se nyt Jumalalle tämä kelevan. Ja Herra sanoi Kainille, miksi olet vihastunut? Miksi hahmosi synkistyy? Eikö niin? Jos teet hyvin, voit kohottaa katseesi. Jos asia kunnossa, niin mielellään sanoo, että kiitos Herra Jeesus tulee. Mutta jos et hyvin tee, niin väijyy synti ovella. Synti väijyy ajan. Heti tulee kolkuttelee. Alkaa tulee viettelyksi. Ja sen halu on sinuun. Ja sitten tämä loppukohta vähän huonosti käännetty lukee, mutta hallitse sinä. Siinä sanotaan paremminkin, mutta sinä olet sen hallitsija. Sinusta tulee sen hallitsija. Huomaa, että tämä kehityssuunta on kuvattu. Ensin on viha sisällä. Sitten naamastakin alkaa näkemään sen. Rupiaa synkistyä. Ja vanhat elämä tulee siihen. Kainille tulee se. Lihallinen, syntinen elämä siinä. Se alkaa synkistyä. Sitten ne teokki alkaa menee pahin. Synti alkaa väijymään siellä ovella kolkuttelleen. Se vanha elämä sinne. Ja se halu tulee sinun hyvin vahvana. Sinä et voi välttää sitä lankemusta. Se vetää sinut sinne ja sinä et voi mitään sille vastaan. Niin kuin Paavali sanoi, voimaa minulla ei ole, koska sinä et ole enää Herran kanssa ollut. Sä et ole vienyt sitä asiaa kuntoon. Ja lopusta sinusta tulee synnin isäntä. Niin kuin tuo loppu paremmin tulisi kääntää. Että tulee synnin herraksi. Synnin hallitsijaksi. Ja ei tarvitse, kun luetaan seuraavaa, niin siellä on jo Kaini lähdössä viemään Aabelia käymään pikkusen peltoreissulla. Käydäänpäs kahtelemaan noita mantuja tuossa, mitä meillä on. Me tiedämme kaikki, miten se peltoreissi päättyi sitten. Kain surmasi Aabelin. Mutta Jumala antoi tässä varoituksen tässä, kun Kaini lähti pois sieltä tieltä. Ja se oli nähtävissä ne merkit. Ystävä, joskus on hyvä tarkkailla, mitkä sun elämän merkit. Mihin sun jalakas ja polkutus vie, mihin sä oot mennyt. Erityisesti jalat. Jalat on monesti ne, jotka vie syntiä. Huonoon seuraan, huonoon paikkaan, huonoon tilanteeseen. Siksi ne pitää pestä. Katoppas ystävä Johanneksen evankeliumista. Vilkaistaan tämä jalanpesupaikka täällä vielä. Johanneksen evankeliumin 13. luku. Koska se ristintie, se on kaksitahoinen, niin kuin tuossa veli sanoi siinä, että se on nöyrtymistä, kun anoo Jumalalta ja pyytää Jumalalta. Se on myös nöyrtymistä, kun sanoo ei synnille, mutta kyllä Jeesukselle. Maailmahan sanoo kyllä synnille ja ei Jeesukselle. Tämä ristin tie, niin katoppas ystävä täältä ensimmäinen. Anteeksi, Johanneksen kirja. Evankeliumi, Johanneksen evankeliumi. 13. luku. Ja sieltä jae 8. Ja Pietari taas täällä äänessä. Nokkela Pietari, mutta hänkin lankesi. Pietari sanoi hänelle, et ikinä sinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi hänelle, ellei minä sinua pese, ei sinulla ole osuutta minun kanssa. Tuo osuutta tarkoittaa yhteyttä, että sä pysyy Jumalan yhteydessä. Simon Pietari sanoi hänelle, Herra, älä pese ainoastaan minun jalkojani, vaan myös kädet ja pää. Pääkin olisi mukava, kun Jeesus pesee ja saa kaikkia uutta tietoa ja tämmöistä. Ei, jalat. Jeesus sanoi hänelle, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin, että jalat pestään, niin hän on kokonaan puhdas. Ja te olette puhtaat, ette kuitenkaan kaikki, koska siellä oli sitten kavaltaja mukana. Mutta tämä jalanpesu alkoi mulle puhumaan siinä, että tämä ristin tie, sä kävelet tietä pitkin jaloilla. Harva ainakaan meistä käsin kävelee. Sä kävelet jaloilla. Jaloissa on evankeliumissa alttius, vapaaehtoisuus. Ystävä, kaikki mitä minä olen tässä puhunut on vapaaehtoista. Jeesus ei pakota sinua mihinkin. Hän vaan kertoo sinulle, mikä oikea tie, missä on siunaus. Sitten hän kertoo, mikä on toinen tie, missä sulla kärsimystä ja kurjuutta, onnettomuutta ja kirousta. Tämmöinen on meillä nämä
tiet täällä. Viimeinen paikka, jonka mä luen, kuinka ihmeellinen on Jumalan armo. Matteuksen evankeliumin 8. luku. Mä puhuin näistä kahdesta suunnasta. Katsotaanpa näitä kaksi suuntaa. Miten Jumala pelastaa näistä eri suunnasta sitten ihmisiä, jotka on lähtenyt vaikka mihin perään ja on menty itään ja länteen. Matteuksen evankeliumi 8. luku. Ja sieltä tai jakeesta 10. Täällä on sotamies, jolla on valtava usko. Hän oli semmoisen periaatteen kautta, tottelemisen kautta ymmärtänyt, että mitä on uskollisuus ja usko. Jakeessa 10, Johannes 8, Matteus 8, anteeksi, Matteus evankeliumi 8. luku ja jakeesta 10. Mutta kuultuaan Jeesus ihmetteli ja sanoi niille, jotka häntä seurasivat, totisti minä sanoin, en ole kenelläkään Israelissa löytänyt näin suurta uskoa. Ja minä sanon teille, monet tulevat idästä ja lännestä. Kiitos Jumalalle siltä, karismaatikoita pelastuu, kirkollisia pelastuu, idästä ja lännestä. Ja aterioitsivat Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa taivasten valtakunnassa. Ei sen tarvitse olla sinetöitymä jossakin tilassa tai muuta. Minä olen Jumalan armosta saanut itse kääntyä pois eksymyksen tieltä. Jumala avasi ja näytti. Se oli nöyrtymisen paikka. Se on vaikea paikka. Mutta se oli sittenkin oikea, kiitos Jumalalle, hän antoi voimaa tehdä se päätöksen. Mutta valtakunnan lapset heitetään ulos pimeyteen, siellä oleva itku ja hammasten kiristys. Mitä sinä valtakunnan ihmiset, niitä jotka luuli, että oli asiakunnassa. Niitä, joista Jeremia kirjoitti, että he sanovat, en ole syntiä tehnyt, ei tuo ainakaan mua koske tuossa. Niin kuin muistan kerran saarnan ja sitten kysyi veljeltä tai mieheltä siinä, en tiedä, kun se niin kuin uskossa, niin kysyi, että mitä sä koit tuosta sanasta? Ei se mua ainakaan koske. Niin mä ajattelin, no en mä sitä kysynytkään. Kyllä kuule koskee kaikki nämä paikat, ihan meitä kuule. On hyvä näihin joskus hiljentyä. Mutta valtakunnan lapset heitetään ulos pimeyteen. On kadotus ja helvetti. Siellä oleva itku ja hammasten kiristys. Ja Jeesus sanoi sadan päämiehelle. Nyt oli tämä, joka oli tullut uskoon. Se oli vahvassa uskossa tämä sadan päämies. Mene niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtuuko. Ja palvelija parani sillä hetkellä. Se usko on siinä, että me myös mennään. Ei ainoastaan se, että me ollaan tulleet uskoon ja siinä, vaan me myös seuraamme Jeesusta. Ja ystävä, olkoon tämä rohkaisuna sinulle myös Jeesuksen seuraamiseen tänä päivänä, mitä minä avaasin, että se ei ole vain sitä filosofiaa ja teoriaa ja teologiaa, joka sekin on kaikki tärkeää ajatella, vaan se on myös sydämessä intoa ja paloa ja seurata Jeesusta, mihin hän ikinä viekkää. Kunnia Jumala Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Taivastie, kaitatie, verentie, isän luokse kotiin vie. Kulkija uupunut voiman saa, kun hän ottaa Herran saa. Katse luo, hän taivaaseen, isän luo, isän luo. Taivaisiin, isän luo kotiin. Sinne luokse Jeesuksen. Kaita tie, taivas tie, kotiin tie. Kautta tuskain ahjojen. Kyynärin polttavin tuskat tie. Johtaa luokse Jeesuksen. Arvet nuo, jotka suo mulle autuuden ja syliin, syliin Jeesuksen siellä saa. Aina iloitaa. Uusi tie, kultatie, rauhan tie, ihme suuri taivainen, kristallin kirkkaana. Välkehtiin virta suu.
kastettu morsian, siellä saa iloita vapaana, aina vaan iloita karitsan, hän kun on alkaen. Morsian iloitsee, kirkastettu morsian, siellä saa iloita vapaana, aina vaan iloita karitsan, hän kun on alkaen.